Nutella överit. Sitten mä otin tämmösen vähän isomman kupposen teetä varten. Sitten meillä on tässä 1,5 kiloa karkkia. No niin, me tultiin nyt tänne. Mikä tää on? Mouhijärven kotieläinpuisto? Kiviniitymän kotieläinpuisto. Jees, nyt mennään lasten kanssa. Täällä on kaikkea lampaita ja sun muita örkkejä, mitä voisi litellä ja ruokkia. No niin, tässä on tämmönen. Täkä täkä pää. Oho. Otatko se vielä? Ole hyvä. Oi oi. Oi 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 oi. Tuli tappelu. Ei se huolinut mun sitten. Moi. Mitä kuuluu? Moro. Se on spinneri. No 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 no. Se on spinneri. Kieli käy vaan. Kukaan ei huolinut. Mennään taikametsään. Oi, sepoja. Täällä on peikkometsä. Suurpatakaivo. Sinikelloset. No niin. Hei, vaalea on mun. Vaalea on mun, Martu. Ootepä sitten söpöjä. Mä en ehkä kestä rapsutaan. Katsotaan nyt, kun niiden suut käy. Lupa katsoa. Le mau. Nam. Nam. Oi, ei. Ei, kun vasta kata. Näin. Nam, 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 nam. Hei! Oh. Se näkee taaksepäin. Hyi! Väistäkää vähän, otta selfie. Entiset partiolaiset toimessansa todistetusti saadaan kyrsät tuille. Onko hyvä? Haluatko tuosta pätkän makkaraa? Tota, riikin kukko pröyhistele. Komee. Kyllä oot hieno. Hieno olet. Lämi. Oi, se on pehmeä. Niin on. Oi vitsi, se on pehmeä. Tuossa kasvaa sarvi. Palje, palje. Joo, joo. Lasten kanssa ilmaisia kuveja, mutta ongella käynti. Katsotaan tänne. Lassi. Mäti! Tuleeko sieltä kalaa? Lassi! Hienosti sä pidät kiinni. Jamma.
Vielä ei olla saatu kalaa, mutta ehkä sieltä jotain tulee vielä. On kyllä niin upean näköistä. Mitä saatiin? Mitä saatiin? Lassi, tuliko kala? Teatterille vähän valmistelee huomista. Meillä on tämmönen ihana rammari täällä. Jees, mun täytyy laittaa tuota meikki- ja hiustyöpajaa varten juttuja valmiiksi. Tänne pöytään ynnä muualle. Katsokaa tätä ihanaa mekkoa, mikä tuolla on. Mulla on niin hirveä nälkä, että mä tulin avaan piparipaketin. Anteeksi, herra puheenjohtaja. Täällä ollaan valmiina vastaanottamaan meidän kampauskurssilaisia ja Elvis soi. Jee, täällä on lämpörullia odottamassa ja mulla on tämmönen ihana kesäinen pallomekko päällä ja rullat päässä. Pikkukaverikin pääsi vähän apulaiseksi tälle alkuun. Järjestelee mun kanssa juttuja. Sanotko sä Lassi kameralle moi? Hei. Sanotko sä moi? Lassi? Lassi? Sanotko sä moi? Ei. Et sano moi. Moro. Tässä on herra puheenjohtaja. Päivää. Mihin tässä pitää katsoa? Missä on se kamera? No, kun sä katsot tänne, niin sä katsot niinku suoraan. Juu, hei vaan. Nyt mä katselen itseäni. Koska hän on niin komea, niin hän katselee itseään. Naiset oli tyytyväisiä. Lähtivät hieman erinäköisenä, kun tulivat paikalle. Teemme sen vielä uudestaan. Min putiikki alkaa olla valmiina. Kello 6 eteenpäin pääsee shoppailemaan ja myöskin mullekin väliajalla. Niin siis tähän on burleski striptease. Kiitos kun katsoit videon, tilaa Ruukka Inkerin kanava, nähdään ensi kerralla, moi!